No niin. Nyt alkaa peli, mitä mä oon odottanut aika pitkään. Mä tykkään näistä peleistä, mä oon aina tykännyt. Tosiaan vähän ääniä kohdallas. Tässä ei oo nyt sitä oikeet Herkule-poirottia, mikä on pettymys, mutta mennään tällä. The development you predicted in the Kastner case happened unexpectedly. Please come back immediately. How can it be unexpected if I have predicted it? Poirot, my friend, is that you? Noniin, nyt käydään oikein perusteet läpi. Mä haluan lähteä hotellista pois. Nää on vaan niin rennoletkeä pelejä. Poirot, it is I, Book. Book. Istuskohan tässä jopa joku murhaajista? Tai murhaaja? Over here, Poirot. No joo, mä tulen siihen. Tätä tutoriaalia ei pystynyt ottaa asetuksista pois. Is it truly you, my friend? Book, it is indeed me. What brings you so far from home? A little affair in Syria. An affair of the heart? No, a modest affair of recovering stolen artifacts. But now I am summoned home to England and must leave immediately. This evening? You travel on the Orient Express, I hope. I have made no arrangements yet, as I just learned that an emergency has arisen, and I must return to England immediately. Very well. It will be my pleasure to secure you a sleeper on the Orient Express. If the director of the line insists, I accept with pleasure. And we'll dine together, for I too depart this afternoon. We'll have plenty of time to catch up. I'll have the hotel transfer our luggage. Excuse me, sir. You are the director of the line? The Princess Dragomirov would like to know if she may keep her mina in her compartment on the train. Good morning, Princess. It is an honor to welcome you aboard. There is absolutely no problem for your pet. You will ask about his food? Oh, yes. The Princess Dragomirov would like to know if there is food for miners on board. Insects, small amphibians, baby rodents. Baby rodents? Of course, Princess. Don't worry. Your bird will be fed as you demand. Ei, toi on GTA 4:sta. Niko Pelik. Desk clerk. One moment, sir. Listen to me. Call the police. On My muuten train saman ticket näköinen. has been stolen. Stolen? Oh dear. Oh dear. You travel by the Orient Express, monsieur? En ole varmaan ainoa, kenellä tuli se Arbuthnot. mieleen. Captain Archibald Arbuthnot, formerly British Army, now retired. And yes, I'm taking the Orient Express to Paris. But what business is that of yours? My name is Book. I am the director of the line at your service. And perhaps this gentleman could assist you. He is Hercule Poirot. But I must make that train. A train ticket. Yesterday I recovered artifacts worth several millions. Tästä tuli peli mukana oikein. It's not just any ticket. It's Toi an Orient oikein Express junalippukin. ticket. Very well, I will investigate. Thank you, Poirot. I will arrange a car to Seketchi station for us.
Siis pitikö siinä vielä tehdä jotain? No ei tässä ainakaan tehdä mitään. The Hotel Tocatlian is a perfect prelude for my journey. The Hotel Tocat... How do you know your ticket has been stolen, monsieur? I put it on a table in my room. I came down here to breakfast, and when I got back, my ticket was gone, and other things were on the floor, as if they'd been tossed about. Alors, monsieur, I suggest we begin in your room. Will you lead the way? Toi menee tietysti tohon. Ja toi menee tohon ja toi tohon. Must admit I'm not right this time. Aha. No sitten toi tohon ja... That's the right answer. Hissiä odotellessa. Jaa, ei tää viitties nappia paina. Sitä lippua tuskin on kukaan ottanut. Tarkoituksella ainakaan. Varastanut. Floor, Captain Arbuthnot? 4th floor. Oh, one mystery solved. Nelonen. 4th floor. The task may be trivial, but I must not let the little grey cells wander. Onks tää busle? 4th floor. 4th floor. Ei mun pelikillä menee kohta hermoja. 4th floor. 4th floor. 4th floor. 4th floor. I suppose I can exercise my powers of observation while we wait. Jaa, tää on kiva. Kelloa ei näy, niin ei laiteta ainakaan sveitsiläistä. Pistetään tosta brittiä. Tommonen ja tommonen. Menikö? Et voilà. Oikein, okei. No niin, nytkö pelikki kuristaa mun vai? Se on samasta maasta kuin ollaan mekin.
Okei, jotain viiksiä täytyisi kerätä. Jokohan mulla jäi sit siinä joku siinä aulaa. Toivotaan, ettei jäänyt. My room's along here. 411. In a hotel of this quality? A thief? Ei, mä nyt pelleili. Mä katon nopeasti, onks tässä niitä viiksiä. Täältä voidaan kurkat vielä. Mennään sen sinun huoneeseen sitten. In a hotel of this quality? A thief? Come on, don't dawdle. Sitten kun näkee, että millaisen viiksi homma on, että näkeekö sen helposti. Mä en nähnyt kumpaan suuntaan se meni. Someone has rejected their breakfast. Not a mystery worth pursuing. Someone... No siinä on viikset. You can never have too many of these. Kyllähän me noi kaikki löydetään. Ehkä. Se on väärä huone kyllä, Go away, please. A brief word, sir. I will give you 2 brief words. Go away. Monsieur... I've been traveling all night from New York. Must I call the management? Pardon, monsieur. Yksi naapuri vielä. Se on varmaan sit 40. The room is apparently empty. I will leave it for the moment. You have locked the door, monsieur? Naturally. This is a foreign country. You have the key card? Of course. We will enter. The lock has not been tampered with.
water with traces of soap. The water is scented. Yksitoista, okei. Hei, toiset jo. Another golden moustache to treasure. Kyllä ne varmaan tästä ekasta chapterista löytyykin helposti. A perfume bottle. Empty. Suggestive. Ei ilmeisesti muuta. Telkkaris meidän heijastusta ei näy. The wallet is somewhat worn. It contains just over $200 and the usual cards. Ehkä me palataan tohon vielä. A fact sheet from a tour of Saint Sophia. A stamped reservation for the Bosphorus ferry. Ja se oli toinen nappi. A brochure for this fascinating city. Hei! 3 kappalet löydetty, 1 puuttus. Kertoo siitä, että tää chapteri loppuu aika nopeasti. A conspicuous gallantry cross for meritorious service in Iraq, yet he only retired as a captain. Four floors. It's impossible for a thief to have exited through the window. No tuuli puhaltanut johonkin. Sängyn alta johonkin. Se lipu. Missä se
Sitä sit säilyttikin, mä en muista enää mitä se sanoi. A list of travel expenses. But how did these papers end up on the floor? Niin just. Se lippu ei oo mihinkään kadonnut. Se on sängyn alla. The bed is skillfully made. Hetkenä, eikö sillä naisella kun tuli meitä vastaan siellä, eikö sillä ollut tämmöset? This earring, it is not the first Joo. time I've seen it, but where? Sillä oli tämmöset. Pystyks mä nyt tekemään jotain? Mitä tässä voi inspektata? Jaa, tätä. Tää on toisen luokan lippu, mulla on ykkösluokan lippu tossa. Mä en uskois, että se tuo on. I'm right again. That happens to me a lot. Kapteenille pitäis jutella. Muutenhan tää on niinku... Joo. Löysinkö mä nyt kaikki? Toivottavasti. Se on vaan kun mä avaan tää oven, niin sit tästä tulee veto tästä. How long were you at breakfast, Captain? Half an hour or so. Just a roll and some coffee. Why was there an earring in your room? An earring? A previous guest, I suspect. I don't wear them. Did you leave the window open? No. That must be how the thief escaped. I think not. Unless Tässä the vesi thief tähän liittyy had siihen wings. lattiaan. The bed is very neatly made, but the corners are not military style. The price we paid for this hotel? I'm not going to make my own bloody bed. Interesting pronoun, that. We. The bed is very neatly... The price we paid for the... Interesting pronoun. Aika paha sanoa tähän mitään varmaa. Mun mielestä se on selvää, että ne on nämä. Oliko oikein? Ei kun, mitä mä nyt valittiin? Sitten takas. En mä ymmärrä millainen tää liittyy siihen. I do not think that's the right answer.
The wind probably blew the papers on the floor as it came in through the window. Moreover, the door is closed, and I found an earring on the bedside table. The captain invited a woman into his room. Maybe she is our culprit. My little gray cells did not let me down. Mä edelleen veikkaisin tota. This is the most likely answer. Se oli... Tämä vissi. I do not think that's the right answer. No sit se oli toi keskimmäinen. That's the right answer. Captain Arbuthnot, I have examined your room. Much was revealed, possibly more than you expected. Rest assured we will soon find your ticket. It's about bloody time. I have a train to catch. As do I. You are traveling on the Orient Mistä se Express. neljännet viikset löytyy? If you will be good enough to answer a few questions, we may both make our train. Ask away. Please give me an account of your movements yesterday. Ei meitä kyllä I spent välistäkään most of jää. my day in Istanbul, sightseeing. I returned to the hotel as the sun was setting. The desk clerk can confirm I was alone when I picked up my key. I spent the night alone. I had no visitors in my room. Miten se vesi siinä lattiaan liittyy? He is lying, and I will prove it. What evidence can help me prove he's lying? Have you told me the entire truth, Captain Arbuthnot? Of course. I want you to find my ticket. There are traces of water and soap on the floor. Unless you enjoy cleaning luxury hotel rooms, someone else has done that for you. Yes, the chambermaid comes by every morning to clean. Perhaps she is the thief. The chambermaid leaves the money in his wallet, but steals a train ticket instead. I think not. Can you explain the earring I found on the bedside table? An earring? Yes. Forgive me, Mr. Poirot. I had some business correspondence that wanted answering. The hotel provides help for business travelers. They sent up a secretary. I dictated a letter, and she mailed it for me. I hadn't noticed that she had lost an earring. And when did you invite this secretary? This woman may be the thief we are looking for. That was yesterday evening. My ticket was still there when I went down to breakfast. She can't have taken it. I see. Never mind. It is easily checked. And there was no other person in your room? No, I swear there wasn't. Ah, well, never mind. If it is not her, there is only one option left. Fine. Please finish your job quickly. I'll be downstairs in the lobby. Ai sä sit lähdit.
Mennään sitten kysymään. Yritetään samalle ne 4. viikset jostain. The room is apparently empty. I will leave it for the moment. Käydään häirittäis yhtäkkiä sitä toista naapuria vielä. Someone has... Go away, please. A brief word, sir. I will give you 2... Monsieur... I've been trapped. Pardon, monsieur. Pardon, monsieur. May I inquire when the staff begins cleaning the rooms? Every morning at breakfast time, sir. After making certain there are no guests in the room, of course. May I speak with the chambermaid who cleaned room 411 this morning? I hope you don't think that one of our staff stole the ticket. No. Do not distress yourself. Järkyttä. I seek only information. I will summon her at once. Oh, I'd ask her to bring her laundry cart. Nyt selvitetään totuusakka. Löytyisikö sieltä kärrystä ne 4. viikset? Ehkä. Poirot is not going to touch the dirty laundry. Poirot... Do not be frightened, mademoiselle. Did you clean room 411 this morning? Room 411? Yes, that is one of mine. Did you see a ticket on the desk when you entered the room? I'm sorry, I didn't notice a ticket. There was a wallet, but of course I did not touch it. Did you open the window? Yes, we always air the rooms. Oh, but I forgot to close the window. While I was making the bed, the person from next door was pounding on the wall. I wondered if he needed assistance. I tossed the dirty sheets in my cart, quickly finished mopping, and went to see, but it was nothing. But I'm afraid I left the window open. I'm so sorry. The window left open, papers scattered on the floor. The chambermaid cleaning the room. I believe I can now visualize what happened.
Kronologinen järjestys. On jo niinku valmiin tuolla jo. Olisiko toi niinku... Hetkinen. No. Take. Jaa, pystyn mä sitä viemään. Ei, kun nyt meni väärin. Think, Poirot. That is not a good answer. Hetkinen. Oh. I do not think that's the right answer. Ei kun hetkinen, joo. Mietitään nyt uudestaan tätä hommaa. Toinen tulee ainakin tohon. No, not good. Mikä tässä oli valmiin? Toi on valmiin. Ei kun hetkinen. En mä saa tästä kyönäkiä. Kokeillaan nyt jotakin sitä. This is wrong. Ei. But I'm never far from the truth. Think, Poirot. That is not a good answer. Vastaako se samalla kun mä laitetaan tähän tällä? This is wrong. But I'm never far from the truth. Ei, kun mitä mä en oo sekoillut?
Ei noin on aika... No. Noin on ainakin not tolleen good. päin. Tää on varmasti oikein. I must admit I'm not right Apua, this time. ihan oikeasti. Mä en muista enää mitä sanoi tosta ikkunasta. Toi oli valmiin. Mä oon ihan kujan, en mä saa tästä enää mitääkin. Eikö se vaan lopuksi vasta se ikkuna vai? Tai en mä tiedä kyllä siitä. Ei tässä ainakaan mitään järkeä. Do not Ei. think that's the right answer. Apujahan mä en pyydä, se on niinku ihan varma juttu. Nää nyt niin yksinkertaisia on, mutta mä en nyt taas vaan. En mä tiedä. Eikö se nyt nää ikkunoita vaan ensiksi? Ei kun nää on varmaan muuta toistapäin. En mä sillä vielä kokeillut. Totta kai se pistää noin kärryt ensiksi. Sit se avaa ikkuna, sit se tekee pedi. Sitten tuuli puhaltaa ton kärryyn. Se heittää roskat, tai noi pyykit sinne. No nyt! That's the right answer. Peli läpi. Poirot. Mademoiselle, would you be so kind? Siis miten as toi to voi look olla in the niin sheets sen from Niko-pelikin room näköinen? 411? Ihan oikeesti. And so the missing train ticket completes its strange journey. An open window, a laundry cart, and an annoying neighbor. But chance is the only guilty party in this dark mystery. Mr. Poirot, I apologize. I believe my concern got the better of me, and I forgot myself. Thank you. It was a case of great magnitude. I'm glad I was up to the challenge.
And that, I think, is that. Älä nyt chapteri lopu ihan vielä. Leave the hotel. Ja siihen loppuu sit eka chapterikin. Mistä mä löydän ne yhdet viikset? Täältä taulastahan mä en oo löytänyt yhtään, vai löysinkö mä täältä jonkun? Ei Our bags are all hitto. packed. I have my ticket and papers. If you give me yours, I'll hang on to mine. But as your secretary... As my secretary, you see to the bags, Hector. Yes. Yes, sir. That man, I have a curious impression of him, as if I were observing a wild animal, uncaged. Annas mulle nyt ne viikset jostain. Näeks mä niitä? Mistäs mä näin? Joo. Yksi puuttuu. Tää chapteri loppuu ihan varmasti tohon, kun mä lähden tosta. Käydään se siellä huoneessa vielä. Jos mä pääsisin vielä. Koska tän pääsee, niin se voi olla, että se on nimenomaan täällä jossain. Mistäs mä löysin käytävältä yhden ja huoneesta? Yhden vai? Vai löysinkö mä huoneesta kaksi? Tosta taisi löytyy nämä yhdet. Morjesta. Ei oo viiksiä täälläkään. The bed is skillfully made. Oikeesti, missä se on yhdet? 4 floors. It's impossible for a thief to have exited through the window. Täältä me löydettiin yhdet jostain.
Ehkä tää chapteri ei sit vielä lopu. Luotetaan nyt sit siihen. Pieni matka tohon junalle vielä. Go away. I will give you... Monsieur... I've been trapped... Pardon, monsieur. Ei löydy, ei löydy. Joo, niin jo tullut. Mulla oli jossain vaiheessa se 50, sieltä muutama otti tilauksen pois. Nyt oli muutama tullut taas. 24H olisi kyllä aika paha. Jos tää nyt loppuu tää chapteri, niin sit mua jää yhdet viikset ottamat. Most difficult, but somehow Hercule Poirot managed. I knew you could do it. Now we can sit back and enjoy a relaxing train ride. Joo, trofi tuli jo. Joo, aletaan olemaan vanhoja. Mä menen aina 9 jälkeen nukkui. Herää kyllä sit tosi aikaisin. You are in luck, Poirot. Of course, no journey on this train is ever ordinary, but this is a special occasion. To celebrate the 140 years of the Orient Express, the engine will be none other than the splendid Pacific 231G558. There she is, Poirot. The most celebrated train in history. Oh, my eyes fill with tears of pride. It is time we were aboard, my friend. Follow me. The wagon-lit conductor, Pierre Michel, will direct you to your compartment. Lead the way, book. It was built in France in 1922 by the... Onko vielä eka chapteri? Ei joo, täällä on alkanut alusta. Missä hemmetissä ekas chapterissa yksi viiksi homma oli? Compagnie Batignolles Châtillon. At the time of its purchase by the SNCF in 1938, it could reach speeds up to 100 Naamas, joo, sitä ei lasketa. per hour. Wait until you see. It is like traveling back in time. Today the train Hyvin on meinaa is piilotettu, 100 eka. kilometers per hour. I assure you, Kävi kaikki paikat it will 2 ja 3 be kertaa fast läpi. enough to get you to Paris in time for your connection to London. In the meantime, you will bask in the magic that is the Orient Express. Mä katsoin, että tuolla on puhelin tossa. Kännykkä. Niin mä en vaan muuten saa taas uudestaan se chapteri. Millä mä pääsisin sinne ekaa kätevästi? Mä seivaan ainakin ihan ensiksi. Sheivaan. Mut kyllä tuossa lukee chapter 1. Mennään nyt kattoo. Ko täällä ne sit on? Ei oleko tää? Vaan täällä.
Joo, eli voi etsiä eikä vaikut tohon mun storylineen. Vai pitäisikö mun mennä vaan eteenpäin tässä pelissä? Jos joku haluaa tätä katsoa meinaa, niin se lopettaa sit kyllä tähän kohtaan. Mä pelaan uudestaan tätä samaa. Mä luulin, että mä ois saanut vaan etsiä sitä. My friend! Is that you? Oi luoja. Ellei sen tietysti tästä jostain sit löytäs, mut... Mut kyllä mä näen nyt kaikki kattoja. Joo, tää ei oo kyllä kauhean kätevä. Kun mä katsoin nääkin niinku moneen kertaan. Et se on kyllä hyvin piilotettu johonkin. Näitä kaiteita mä en nuohonnut mielestäni. Poirot, it is I, Book! Ihan mielenkiinnosta silti. Poirot, is it truly you, my friend? Book, it is indeed me. Enää pysty ohittaa niinku mistään vai? A little affair in Syria. An affair of the heart? No, a modest affair of recovering stolen artifacts. But now I am... Kyllä nää yritetään nyt etsiä, mutta en mä jatkossa kyllä. Täytyy vaan yrittää tosi tarkkaa katsoa. You travel on the Orient Express, I hope. I have made no arrangements yet, as I just learned that an emergency has arisen, and I must return to England immediately. Very well. It will be my pleasure to secure you a sleeper on the Orient Express. If the director of the line insists, I accept with pleasure. And we'll dine together. Joo, ei pysty mistään skippaa. Depart this afternoon. We'll have plenty of time to catch up. I'll have the hotel transfer our luggage. Excuse me, sir. You are the director of the line? The Princess Dragomirov would like to know if she may keep her mina in her compartment on the train. Good morning, Princess. It is an honor to welcome you aboard. There is absolutely no problem for your pet. You will ask about his food? Oh, yes. The Princess Dragomirov would like to know if there is food for minors. Voi. Small amphibians, baby rodents. Baby rodents? Of course, Princess. Don't worry. Your bird will be fed as you demand. Ootko Antti muuten pelannut GTA 4? Desk clerk. Mä naureskelin vaan tätä. Listen to me. Tämä hahmoni. Police, my train ticket has been Aivan siis GTA 4 Niko Pelik. Päähahmo. You travel by Mitä the ohjata? Express, monsieur? Ihan sama näköinen. Captain Archibald Arbuthnot, formerly British Army, now retired. And yes, I'm taking the Orient Express to Paris. But what business is that? Hämmästyttävä. My name is Book. I am the director of the line at your service. And perhaps this gentleman could assist you. He is Hercule Poirot. But I must make that train. A train ticket. Yesterday I recovered artifacts Tää worth komissaari on several Palma. millions. Please, my friend. It's not just any ticket.
It's an Orient Express ticket. Very well, I will investigate. Thank you, Poirot. I will arrange a car to Circecci station for us. Mulla ei mitään hajua, mistä ne vois löytää. How do you know your ticket has been stolen? Miten näitä ei I put pysty it on a table skippaamaan? in my room. I came down here to breakfast, and when I got back, my ticket was gone, and other things were on the floor as if they'd been tossed about. Alors, monsieur, I suggest we begin in your room. Will you lead the way? Tämä pidemmän mun ei nyt tarvitse mennä niinku. Mä saan nyt kaikki niinku paikat auki. Mä pystyn tutkimaan nyt rauhassa. Aika erikoista, että mä joudun nääkin uudestaan pistää. That was easy. On se helppoa juu toisella kerralla. Mennään nyt siinä huoneeseen sitten. Sieltä huoneesta, vitsi kun mä en muista, mutta... Joo, mä löysin sieltä huoneessa jo 2. Mä en niinku, tosta taulasta mä en niinku löytänyt yhtä. One mystery solved. Et sanotaanko, että jos mä olisin pelitekijä, niin kyllä mä olisin tohon aulaa laittanut sit yhden. Täytyy katsoa. Joo, mä löysin muuten tästä käytävältä. Mä löysin sit se yhden. Mä oon 3 löysin. 2 oli siellä huoneessa. Ei usko, että siellä enää. Nämä vedi viimeksi ihan oikein. En tästä aika helppoja. My little grey cells did not let me down. My room's along here. 411. In a hotel of this quality? A thief? Come on, don't dawdle. It'll be a disaster if I miss that train. Ei mulla oo kyllä hajuakaan missään. Tässä on tää kärry, missä ei pysty tekemään mitään. Someone has rejected their breakfast. Not a mystery worth pursuing. Voisiko ne olla jossain taulussa? Tässä on nää, mut siis... Nämä löysin ainakaan ja uudestaan nyt nää, mitä mä en oo löytänyt. Golden mustache. Joo, tästä löytyy 1. Mennään nyt varmistaa vielä. Niin. Okei, se näyttää nyt alusta. 1/4. 2 löytyy sieltä huoneesta. Ei siellä nyt 3 ole. Tänne ei päästä. Go away, please. A brief word, sir. I will give you 2 brief words. Go away. Monsieur. I've been traveling all night from New York. Taulu voisi Must I call periaatteessa the olla. management? Pardon, monsieur. Kun nää on ollut vielä sillä lailla, että ei ne nyt... Ei niin ihan kauhean lähellä tarvitse olla, että se näyttää sen, että siinä on jotain.
Nää lampukki mä kattelin mielestäni kaikki, varsinkin nää katto. Kun en mä tiedä, onks niissä mitään logiikkaa, missä ne on. Niin, just nois kattokruunuissa nekin mä oon kattonut kyllä. You have locked the door, monsieur? Naturally. This is a foreign country. You have the key card? Of course. We will enter. Pelataan kaikki chapterit 2 tai 3 kertaa. The lock has not been tampered with. Täältä löytyy heti yksi. Joo. Tässä oli toiset. Come to Poirot, my exquisitely sculpted friend. Olisi aika outoa, jos samassa huoneessa olisi 2. Mä käyn nyt nää läpi, niin päästään eteenpäin. Water with traces of soap. The water is scented. Jaa niin, mut piti mut toi avata. The wallet is somewhat worn. It contains just over $200 and the usual cards. A stamped reservation for the Bosphorus ferry. A fact sheet from a tour of Saint Sophia. Täältä löytyy... Oliko se tää laatikko? Ei vaan se on toi toinen. Eiks täällä ollut? Joo, täällä oli ne. Nää kaikki mä oon löytänyt. Another golden moustache to treasure. A brochure for this fascinating city. Mikä tökkii? Ääni vai? Kuva? Okei, kyllä mulla täällä toimii ainakin hyvin. Conspicuous gallantry cross for meritorious service in Iraq, yet he only retired as a captain. The conspicuous gallantry, yet he only retired as a captain. A list of travel expenses, but how did these papers end up on the floor? 4 floors. It's impossible for a thief to have exited through the window. The bed is skillfully made. This earring, it is not the first time I've seen it, but where? Okei. How long were you at breakfast, Captain? A half an hour or so. Just a roll and some coffee. Siis ei mun tarvitse tässä mitään enää tehdä. Mä pääsen nyt joka paikkaan. The room is apparently empty. I will leave it for the moment. Mulla toimii tää striimi ainakin hyvin. Pitäis toimia. Jos ei se siellä aulassa oo se viiksi, niin, tai viikset, niin mä en sit tiedä missä ne on. Mä ajattelin, että nää olis niin helppoja nää viikset, että...
Jos en mä ekasta chapterista tahdo löytää, niin... Se on pakko olla tää laulas jossain, siis ihan pakko. Kyllä tänne nyt yksi on piilotettu. Katsotaan sen kerran vielä. Mitään lattiaa mä en oo tarkistanut, jos se on lattialla. Oliko? Missä? Kaiteen vieressä. Täällä vai? Sulla on lähetys vähän jäljessä, niin katsotaan ne. Mihin suuntaan tästä? Roskiksen vieressä. Tämä roskis vai? Tossa se on. Okei. Aika hyvä, että äijä löysi se. Kiitos vaan. Nyt voidaan kokeilla, jos mä saan sen loadin. Se on toi. Noniin, nyt jatketaan. Kai se näyttää ne mulla sit nyt. En mä halua tohon mennä. Itse asiassa halumpa. Sen verran mä haluan katsoa, että näyttääkö se nyt, että mä sain ne kaikki. Älä tee tätä nyt sitten. Joo, no niin nyt ne on kaikki etetty. Varmisti vaan, ettei se bugit, että se näytti mulle jotain muut lukua taas. Kun mä otin loadista, niin. No niin. Ja sitten jatkuu. Mikä tota vaiva? Ja oli siellä kuppi kädessä. Se näkyy vähän huonosti. Sehän on ihan varma, että täälläkin on. On yhdet viikset. A moment to savor, to see the famous locomotive after so many years. Joo, on ihan varmasti. Nyt täytyy vaan vielä tarkemmin katsoa. Kun se, missä se oli, niin mä olin kyllä siinä vieressä, mutta mä en sitä nähnyt, mutta mä oletin, että se näyttäis mun sen just tämmösen. Piste. Mä olin sen verran lähellä sitä. Mut ei se vaan näyttänyt. Pylvää takan, joo. Täytyy käydä nekin läpi. Tää lisää vähän pelipituutta, kun näin tehtiin. Tää menis muuten aika nopeasti läpi. Niin.
Mä menin se eka chapteria, niin mä otin sen alusta, tässä on sellaisia kultaisia viiksiäkin. Ja millään löytänyt sitä yhtä, niin Antti on tuolta chatista, niin se näki se sit. Nyt mä oon niinku mennyt eteenpäin, nyt mä etin. Tässä chapterissa on 3, pitäis olla niin. Siinä oli 4. Niin mä yritän nyt etsiä näitä. Koska täällä on jossain yksi. Jossain penkilläkin vois periaatteessa olla. Okei. Sä vois, jos viittit, niin... Kato, kun mä pelaan ja tuolla on nyt satoja katsojia, niin mä en voi liikkua tästä. Nyt kun mä oon astumassa ton junaan, niin tekisikö sä mun jonkun pienen drinkin ja jonkun voileivä? Vähän niinku, että mä olisin junakyydissä. Häh? Pari riisipiirakkaa ja sit... Princess Dragomirov's pet Miner. Antil tökkii tuo. Mulla on tossa päällä, niin mä tiedän, että täällä toimii hyvin. Ei tätä drinkkiä tästä, mulla on juoma tossa. Joo. Tossa on viikset. Joo, tommosia sit, kun etit. Tää on vähän täällä kentän ulkopuolella. Tossa. Et ne ei oo kaikki ihan helppoja. Mä oletan nyt, että tässä ei oo toista ja mä menen eteenpäin. Joo, oli. En ois uskonut, että on niinku periaatteessa kentän rajojen ulkopuolella. Jaha. Good evening, monsieur. Your compartment is number 202. However, I am afraid that all the others are already full. Full? But how can that be? It is incredible, monsieur. All the world elects to travel tonight. All the same, you must find room for this gentleman here. I can exercise my powers of observation while they try to find me a bed. He is a friend of mine. He can have number 201. It is taken, monsieur. What? Number 201? Mitä tässä tapahtuu? Full everywhere. The 140th anniversary, perhaps. Michel, Okei, tässä on joku tämmönen. listen to me very carefully. Is everything aboard the train, Hector? In your compartment, Mr. Ratchet. I'm having them disinfect the room again as you instructed. I also got a call from the Indians. The sale is going through as you expected. There was never any doubt. No other phone calls, Hector? From Geneva or Venice? No, sir. Who were you expecting? Never you mind. Check our tickets. We're not going in until everything is confirmed. The young man seems quite agreeable, but the older man is something quite different. Joo, just näin. Is everything aboard the train? In your compartment. I also... There was No, sir. Never you check our... But the other... Notice the young woman from the hotel. She again wishes to watch the old man with his little friend, but not to be seen herself. Joo, tässä on skippausmahdollisuus. Siinä kohtaa siis, kun toisen kerran juttelee samasta, niin... Jos mä palaan tänne, niin ei ole.
Ekalla kerran. Darling, we have to get aboard. I know. I have heard of the phobia of fear of flying, but fear of trains? Now you're making fun of me. Never. We'll board shortly, once our compartment is ready. Why did you order so much lobster, Hotaru? My dear Freya, I need it for my specialty on the second night. And if the lobster a la mori isn't fresh, the passengers will know. We don't have enough space for my desserts. Tonight, molten chocolate cake. Tomorrow, my specialty. That is not my concern. They will not have room for them anyway. Serve your lobster tonight. Chicken a la mori must be the first night dish for the travelers. It is easier to digest. You really are the egomaniac everyone says. Toivottavasti tässä on mahdollisimman paljon niitä hahmoja pitää veikot, ne iät ja kansalaisuudet. Voiko täältä löytyy viikset josta? Ei niitä kyllä tällä ei löydy. Täällä voi joku vielä olla. Tuolla on joku. Mary. Not now. Not now. When it's all over. When it's behind us. Then. Onko sä Iimi pelannut GTA 4? Kato sitä hahmoa. Eiks tuu se mieleen? Mulla ja Antillekin tuli heti. Niko peli. Siis ihan sama näköinen. Pystyykö mä tekemään tässä jotain? Sä näet kohta. Hyvin mä kuuntelin. This is wrong. Väärin. But I'm never far from the truth. Is everything Think, Poirot. Väärin. That is not a good answer. Is everything aboard the train? Radiant. Joo, mä tiesin, että se on toi. Ei vaan se oli ainoa vaihtoehto. Mulla meni nää kaikki ohi, kun te tulitte höpöttää siihen. This is wrong. But I'm never far. Darling, we have... Good. Radiant. No, not good. Why did you... Good. Täytyy ruveta nyt sit seuraamaan näitä kaikki. No siinä ei tällä ole mitään merkitystä. Yes. That was easy. Se oli helppo. Tässä on meidän hahmo. Tässä on Iimi. Komissaario Palm. Poirot, we have a solution. A gentleman has not yet come. An Englishman, a Monsieur Harris. A name of good omen. It is already time to leave. What do I care for Mr. Harris? As Monsieur pleases. I had your things sent straight to your compartment. Unfortunately, you will be with another traveler. No. Ota Simi tosta toi päällimmäinen kiekko ja näytä Santil tuohon kameraan. Mä en oo pistänyt kuvaan. Katsotaan saaks sä näkymään siihen hyvin. Älä kauhean lähellä mistä aluksi. Kleinin kultamusta. And have the passengers of the Orient Express go hungry? Arvo tällä hetkellä joku 14 000. Must I intervene? The problem is unworthy of Poirot. Joo, nielkki. I do not intend to starve on the most. Sen takia se onkin niin harvinainen. Joo vaan, ei siitä enempää saa.
Mutta jos vähän seurata tätä peliäkin. Mitäköhän nyt käskettiin tehdä? Meni ihan ohi. Storage problemi, selvä. Mennään kattoo sitä sit. Tää hoitaa kaikki ongelmat. Thank you for coming to help us. It is impossible to fit everything into the Gary's refrigerator. Tässä menee jo. My Äkkiä jos se seuraan. If Mr. Mori delays his lobsters for a day or two, we can restock at another station. Delay? You ask me to delay? Freya? Calm yourself, my friend. I'm sure we can find a solution. Is that a diagram of the refrigerator? Mä tuun tähän matkustajan vähän auttamaan kavereita. Yes. He refuses to look at it. Noniin, katsotaan vaihtoehdot. Ei se nyt Marokko ainakaan ole. Kyllä me tosta lähdetään. Pistääs 27 ja katsotaan menisikö ekalla oikein. Kyllä! Kyllä mä oon vaan hyvä tässä. Hei, jes, joku pusle! Missä Jaana on? Sä tykkäisit tämmöisestä puslesta. Tässä ei varmaan kannata alussa kauheasti miettiä, vaan vähän niinku tehdä. Pystyykö tää niinku kääntämään tätä nappulaa? Ei. Joo, ei pysty. No ei me nyt tolla lähdet liikenteeseen. Totakin voidaan kokea. Ja se taittuu tolla. No. Joo, kyllä tää aika haastavalta vaikuttaa. Ei se ollut sinne päinkö. Mutta eikö tässä periaatteessa niinku... Tai ei me kyllä tiedä varmasti minkään pala kohta. Voisin jo olettaa, että tääkin tulee tähän. Kun ne on ihan samanlaita, millä tehtiin äsken, niin... Toi ei nyt ainakaan tohon mennä. Toi pala liittyy niinku kyllä tohon varmaan. Niinku ei liitykään. Hei, tää on nyt niinku oikein. Periaatteessa. Toi tulee tohon ja toi tulee tohon ja... Toi tulee tohon. Hei, kui hyvä mä olen! Morjes! Ehkä kaikki aikojen nopea ratkaisu. Olkaa hyvät.
Mr. Poirot, I will reserve the finest lobster just for you. I look forward to it, monsieur. And to the dessert, mademoiselle. Hopefully. That will be the last mystery you face on our journey, my dear Poirot. Joo, se oli kova suoritus. Apartment for tonight only is at the back of the second-class carriage, number 102. Tomorrow, you move to a private compartment. Oli hieno pusle äsken niinku. Tuossa näkyy toi oli vähän niinku tonne Tetris-paloi. Millä saadaan tavarat mahtumaan. Mä järjestin sen. Juu. Ei tää oo pelkkä huvimatka. Tässä joutuu tekemään töitäkin. Ot yhteyt vaan joo. Mä annan mielelläni kyllä haastattelu. Sais jonkun taulu seinään, se olisi hieno. Mitäköhän mun nyt piti muuta tehdä? Mä en yhtään kuunnellut taas. siis. Welcome, Monsieur Poirot. I apologize for the delay. Thank you, Monsieur Michel. I am delighted you could accommodate me. Sama juttu. Tuossa semmonen 10 minuutin paussi, mä syön yhtäkkiä. Niin. Jatketaan.
Noniin. Ulos ei enää mennä. Baariin ei päästä. Wrong compartment. I need to find number 102. Tänne kattoo niitä viiksiä sit saman tien. These first-class rooms are very spacious and luxurious. Wrong compartment. Joo. I need to find number 102. Pardon me? Oh, my apologies. Kiitos. Wrong compartment. I need to find Kaikissa number pitää painaa 102. nappi. Wrong compartment. I need to find number 102. Niin näin se on joku kuvio, että näin sovis. Siihenkin me jossain vaiheessa vielä palata. Kakkosluokastahan se löytyy. Mä luulin kyllä, että mulla on ykkösluokan liput, mutta ei mulla sit vissiin ollutkaan. Nyt löytyy muuten viikset. Voidaan melkein lyödä vetoa. Mitä? Ei sitten. This lady has a style of her own, eccentric but chic. Wrong compartment. I need to find number 102. Joo. Wrong compartment. Mulla ei niitä kultaisia ollutkaan. Number 102. Mä menin töppäämään se. Wrong compartment. I need to find number 102. Mistäköhän mä löydän se 102 hyti? I need to find number 102. Wrong compartment. I need to find number Ei vaan löydy. 102. On niissä muuta varmaan jo, kyllä. I can't believe it's a locomotive from the 1930s. On kyllä joo. that is pulling us. Excuse me, I think Yeah. you made a mistake. You are Mr. Harris? No, my name is McQueen. There is no other Ei berth on the ollut. train, monsieur. All is arranged. Yours is the upper. Sä huijaat. We start in 1 minute. The train's remarkably full. En voiture! Listen, sir, if you'd rather have the lower berth, easier and all that, well, that's all right by me. No. You are too amiable. It is for one night only at Belgrade. Oh, I see. You're getting out of Belgrade. Okei, käydään Not kurkkaamassa sit. Joo, nää ei kyllä näköaut, nää lasit. Niin sanotut pelilasit.
Ei voi olla, se loppu se chapteri jo. En mä 2 missannut. Vai voisko olla? Siis jos mulla nyt jäi 2, niin... Kyllä tässä melkein chapteri vaihtui. Ladies and gentlemen, dinner is served. You may join the rest of the passengers in the dining car. GTA ja junakohtaus. Niin mun mielestä mistään uudesta chapterista on puhuttu. Jes, ei oo alkanut alusta. Onks mä mukaan niin huono ettei sitten? Mulla on mennyt itseluottamus näihin. Mä en enää näe mitään. Mä luotan vähän liikaa se, että se näyttää mulle sen merkin, jos siinä on jotain. Joo, täytyy katsoa, kun päästään sinne. Toivottavasti päästään tästä chapterista sit vielä siihen. Jos ei, niin... Sit mä en tiedä. Excuse me, monsieur. Pierre asked me to inform you that a passenger left us, so his room is yours. Monsieur Bouc instructed that your things be transferred to room 202 during dinner. You will be more comfortable in first class. It is true what you say. Thank you, Mr. Fauché, monsieur. Where will my new compartment be? Room 202 is at the far end of the previous car. I see, thank you. What is your position on the Orient Express? I manage the bar car, and I also do the restaurant. Okei, muuta ei päässyt. Well, then do not let me keep you. Lobster tonight, isn't it? Yes, indeed. Kai ne täytyy sitten. I'll leave you to it then. See you soon, monsieur. Mä oon unohtanut pelissä kaiken muut. Mä etin vaan viiksi. Tää on viiksiä keräyspeli. Ja pieni hetki taas.
No niin, kokeillaan jatkaa taas. Tästä oli kyllä semmonen striimi, että ei kukaan jaksa kattoo. Onko toi tosiaan ihan tyhjä? Kyllä se taitaa olla. Sieltä löytyy myöhemmin ruumis. Joo, ei varmaan jaksakaan. Hei, nyt mä oon siinä. Hetkinen. Ei kun en ollutkaan. Unohs koko juttu. Missä ylähyllyllä? Missä oli ylähylly? Ei oo. Ei oo mitään. Tai sit mä en vaan nähnyt. Jos mä en sit päässin takas sen hyttiin ennen kuin chapteri loppuu, niin... Tai ei mun hyttiin tarvitse päästäkään. Mitäs täällä syödä? Ruoka näyttää kyllä vähän erikoisen. Siinä on rusaka papanoit ja... Tuon näiden ajatuksista ei oo vaikea arvata mitä se miettii. Se miettii ryöstöä. Missä on viikset? Ootteko te nähnyt viiksi? Millaiset hiukset tolla oikein on? Hetkinen. Noi on muuten pelottavat. No, en mä puutu siihen. Niin kato, tuolla seisoo joku nainen, että mä pääs ohi tosta. Oi voi. Tuolla on hanska kädessä sekä ei kyllä kauhean hyvä kuulosta. Tai siis näytä. Mä sekoon niihin viiksiin, jos en mä löydä niitä. Onko se nyt pakko seistä siinä edessä? Yes, sir. Yes, sir. Aha. Sitten me varmaan jutellaan sillä yhdellä. Please, my friend, join me. I have taken the liberty of ordering you your lobster. Thank you. It appears our fellow passengers are all gathered here again tonight. Ah. If I had but the pen of a Balzac, I would depict this scene. Oh, it is an idea, that. Ah, you agree. It has not been done, I think, and yet it lends itself to romance, my friend. All around us are people of all classes, of all nationalities, of all ages. For 3 days, these people, these strangers to one another, are brought together. They sleep and eat under one roof. They cannot get away from each other. At the end of the journey, they part. They go their several ways, never perhaps to see each other again. Certainly it interests us, inviting us to watch and wonder about their lives. Ah, I know you, my friend. Even now, your mind
it is at work. Let us test it. For example, what do you make of those two? I was visiting my daughter. She works at the American Embassy in Istanbul. I told her she'd never find a husband there. Since I wanted to see Paris on my way home, she told me I should take this high-class train. I can't wait to see Paris. It looks beautiful in the movies, but it couldn't be more beautiful than Schenectady in the good old US of A. That's where I'm living now. And you, Miss Debenham, was it? Where do you hail from? I was born in the UK. Oh, that's in England, isn't it? What do you do for a living? I teach English to children in other countries. I see. Oh, I wish I spoke a foreign language. My daughter speaks several languages. Let me tell you about her work. It's very important. Think, Poirot. That is not a good answer. That's the right answer. There is much you can learn about someone just by observing them and listening. For example, that lady is reserved. She reveals little. She is self-contained. Some secret prompts her to allow her dinner companion to carry the conversation. I confess, in this case, what I witnessed in Istanbul suggests more, but I will respect her privacy. You will always amaze me. Mamma mia, you can feel the power Just of näin. engine. We climb into the mountains with ease. Peli ainoa I tarkoitus. know about the power, and this baby has it in Aika lähellä on se, että spades. tämä chapteri loppuu ennen kuin me päästään Something takas sinne. I'll give you that. I sell toys, and model trains are one of our biggest items. And not just for children either. You sell model cars too? Sure, but give me a train any day. Oh, my friend. What do you have against the cars? Now I work at Fortuna in Italy as a spokesperson. We are producing the next generation of electric cars, the Fortuna Firenze. Like the city, it is beautiful. We got the competitors looking over their shoulders so much, they're going to hit something. Didn't mean to be insulting. It's just that there's something magical about a train. Hetkinen. Tää voi olla jo 5-9. This is wrong, but I'm never far from the truth. Ei se ihan 5 ollut. Joo, siellä oli aika paljon jäänyt ruokaa syömäti. Yhdellä oli peruna ja... The loud gentleman is very confident, a master of his own fate. It is as much in the inflection as it is in the words. He believes in winning. Also, that he is the one who will win. You are a magician. Oh, it is not a parlor trick, my friend. It is simply observation. Just näin. My friend, this is one of the best desserts I have ever eaten. You have always had the sweet tooth. But this, it is a masterpiece. I can't understand how the dessert can be so good. I would love to know what the recipe is. I couldn't tell what flavor the ice cream is.
Given the color, I think it's vanilla ice cream. Of course. Se ei niinku tunnistanut sitä vai? What is the red fruit? It looks like a raspberry. You have a good eye, Poirot. Voi. The biscuit is the foundation of the dessert. All else is built upon it. What do you think? It looks like crushed biscuits, my friend. Finely observed, indeed. Poirot, I am embarrassed to ask you a great favor. My friend, I am on this train. Joo, vähän erikoisempia favor you have done me. toi jälkiruoka-annos. This dessert is sublime. If only I had the recipe. Unfortunately, the pastry chef, Miss Nielsen, she will guard her secrets. But you, my friend, I am sure you could make her confess. You wish me to persuade the pastry chef to give up her recipe? You who are the expert at interrogation. Book, it is a dessert. It is the pinnacle of desserts. You, my friend, who, as you say, are on this train, I blush to remind you. Fine, you win. Again, what wouldn't I do for you, my friend? Oh, thank you, Poirot. Good luck. Joo, se vie senkin. Siellä se kyttää. Eiks mä saanut katsota menua lainkaan? Mä en nyt kattonut sitä. Aha. Sieltäkin olisi selvinnyt vissiin se resepti. Mitä se käski mun tehdä? Mulla meni ihan ohi. Ei sitä reseptiä sillä ei vaan saada. Good evening, mademoiselle. Good evening, sir. How can I help you? That was a magnificent dessert you served us tonight. I wanted to tell you personally how much both Monsieur Bouc and I enjoyed it. Thank you very much, sir. In fact, it is so good. Monsieur Bouc insists on knowing how you made it. Oh, sir, I'm sorry. You must know a chef never gives away their recipes. But, well, you helped with the refrigerator, and without space in it for me, there would have been no dessert. Very well. To prepare tonight's dessert, first I melt sugar to make caramel. Then I spread this caramel to make tuiles. Between two tuiles, I add a small scoop of lemon ice cream, and I put the whole thing on a strawberry crown. Poirot, you are suspicious even now. The pastry chef gave up her prized recipe a little too easily. I sense she wasn't entirely honest with me. She is lying, but why? Ei kun niin juu, mansikoit, joo. Thank Pitää you for paikkas. sharing your recipe with me, but I doubt those are strawberries you're using. Oops. You have a good eye, Monsieur Poirot. Very well. What fruit do you think I used? You used raspberries, not strawberries. I'm not fooled. You're right. Mr. Bouc, he couldn't tell the difference. Let's move on to the bottom part of the dessert. My favorite part of the dessert. First, I melted some butter. I crumbled pieces of chocolate into the butter. Then I placed the mix in a circular mold. Finally, I let the whole thing cool down to let it harden. Joo. Oh, Just näin. the truth cannot hide from Poirot forever. It's certainly not chocolate that you've crumbled.
I see you do have an excellent palate. Do you know what ingredients I used? A clever pastry chef might mix crushed biscuits with butter to create this delicious base. That's it. You're getting closer to the entire recipe. Mun täytyy kaivaa se tälle. I've caught murderers with less difficulty than this. I'll give you one last challenge. I'm sure you will be able to figure out the order I mix my ingredients in. If you can, you will have earned my recipe. Mademoiselle, solving the murder of Roger Ackroyd was easier than this. Yes, sir? Okei, nyt tää onkin sit vähän hankalampi. Pistää sinne vaikka toi vähäksi aikaa tohon ja toi tohon ja I do not think that's the right answer. joo, varsinainen. This is wrong, but I'm never far from the truth. Eihän nyt tälle päin voi noin. I'm
must admit I'm not right this time. Jos mä pistin nää toistapäin, niin se sanoo... Think, Poirot. That Joo, is ei not a mitään. good answer. Pistää se noin takas tolleen. Nää on pakko olla tässä ainakin nää 5 ja 6. Vanilja ja jauhot vierekkäin vai? Ei kun niin joo, mitä mä nyt... Oi nyt hemmettee. That's the right answer. Antti pelasti mun toisen kerran. Sikko mä lopetan. En osaa sanoa. As promised, my recipe is yours. Give me 5 minutes to write it down for you. Thank you. I am in your debt. Nyt se menee pois. Pääsisikö mä käymään siellä? I can take advantage of this moment to resume my little observations of the past. Niin meneekin. Did you enjoy the meal? I'm not used to meals like this. You do not have good restaurants in Kenya? Actually, we do. This isn't the 1930s. I did not mean to offend. You didn't like the meal? The lobster, it was undercooked, and the potatoes were too dry. I expect, being Princess Dragamirov's assistant, you must be used to eating well. Cooking is an art. Ei ookaan, kun mä katsoin sitä kanssa jonkun aikaa, mutta ne näytti niin tummilta ne kädet, mä ajattelin, että sillä oli pakko olla hanskat. No niin, ja mulla meni taas sit kaikki ohi. Otetaan, että se on tommonen ja... Mulla meni ihan tää ohi. Okei, nyt ei tässä näkyy mikään eikä. No on, mutta ei se näkyy 76 ole millään. I do not think that's the right... I'm right again. That happens to me a lot. Täällä on hyvä ehtiä viiksi. I made a lot of progress on the expenses last night, sir. I should be done by tomorrow morning. You're supposed to be a fast worker, Hector. Sorry, sir. Working here is not as comfortable as in our office in Boston. You're lucky to ride in a train like this. No, not good. I do not think that... This is wrong. Think, Poirot, that is not a good... I must admit I'm not right this... I do not... Yes, sekalla. Et voilà. Ei hitto, Here you are, sir. My recipe. Please tell Mr. Book he should not expect my recipes for the other desserts.
Thank you very much, mademoiselle. I know he will sincerely appreciate the gesture, and I will make certain he gets the message. Ei, siitä se seisoo tuossa. Yes, sir? Ei yhtään mitään. Ei mun noi ei oo sen omat kädet. Eli toi menee ihan epäilyksiä kärke. Poirot, you were gone such a long time. It proved more challenging than I expected. This is wonderful. Did it require the use of your little grey cells? More the exercise of my little taste buds. Thank you so much, my friend. Eat your dessert. You've earned it. Nyt se ei seiso siellä edes. Joo, niin uudestaan joo kyllä. Paitsi että jos sen saa siitä alusta, jos mä löydän nyt sen toisen. Niin mä tiedän sen viimeisen sit hakee sieltä. Tai periaatteessa... No ei se itse asiassa ensimmäinen ollut. En näe kaikkia keskusteluja. Mr. Poirot, I want you to take on a job for me. Are you interested in earning a lot of money? My clientele, monsieur, is limited nowadays. I undertake very few cases. Why, naturally. I understand that. But this, Mr. Poirot, means big money. Big money. Täällä on vaikea pelaa. Täällä on niin kauhea metal. 2 alintua ainakin on oikein. I must admit I'm not. That's the right answer. What is it you wish me to do for you, Monsieur Ratchet? Mr. Poirot, I am a rich man. A very rich man. Men in that position have enemies. I have an enemy. Monsieur, in my experience, when a man is in a position to have, as you say, enemies, then it does not usually resolve itself into one enemy only. Yes, I appreciate that point. Enemy or enemies, it doesn't matter. What does matter is my safety. My life has been threatened, Mr. Poirot. I'm a man who can take pretty good care of himself. But as I look at it, a little insurance wouldn't hurt. And remember, big money. I regret, monsieur, that I cannot oblige you. What's wrong with my proposition? If you will forgive me for being personal, I do not like your face, Mr. Ratchet. Now, if you wouldn't mind, I'd like to finish my coffee peacefully. Pääsisikö se liikkumaan sit sen hyttiin vai? No niin, nyt siinä mennään siinä huoneeseen. Mut nyt pitäis löytää sit se 3. viiksi vielä. Hyvä, mä pääsen liikkuu tohonkin suuntaan. Nyt kun täällä ei ketään istu, niin ehkä täältä löytyy se. Ai tää saa tännekin vaan kävellä. Täällä on muuten viikset, mä haistan sen. Ei tää kyllä oo. Tuon kaappeihin mä en nyt päästä. Siellä voisi periaatteessa ollakin.
Palataan siihen sit vielä. Siinä on viikset. Another delightful trophy for my collection. Ollaanko me vielä siinä oikeassa chapterissa? Ollaan. Ja nyt eikö tänne päin päästä? Ei sitten. Mä en ihan ymmärrä, kun siis pitäis päästä, kun mun tehtävä on mennä hyttiin nyt. Nukkumaan. Tuliks tos joku? Ei. A nightcap, Monsieur Poirot? A cup of coffee, Monsieur Fauché. Then I will retire to my new compartment. I'm sure you will find it to be most comfortable. We have stopped? Yes, sir. Belgrade Station. If you'd like to go out and get some fresh air, now is the time. The train leaves at 9:15. No, I see that it is snowing. I will not seek out the fresh air. Probably a wise decision. May I suggest a chocolate to accompany your coffee? It is produced by my father, the best chocolatier in Switzerland. I would never. Toivon todella, ettei tää chapteri vaihdu aina kun pääsee kiertämään kaikki paikat. I know you will enjoy it, and please let me know if there is anything else you require. This is wrong. No, not. My little grey cells did not let me down. Everything was perfect. Thank you very much. My pleasure. Is there anything you require, monsieur? No, merci. Why, I thought you'd left us. You said you were getting off at Belgrade. You misunderstood me. But, man, your baggage, it's gone. It has been moved into another compartment, that is all. Oh, I see. I wish you a good night, Monsieur Poirot. Good night. I hope you'll sleep well and that your head will be better in the morning. It is just the cold. I'm now making myself a cup of tea. I hope it'll warm you up. I hope so. Good night. Well, good night, my dear. What a brave girl. On the other hand, that man there in the next cabin, Monsieur Ratchet, he scares the hell out of me. There's something wrong about that man.
My daughter always says I'm very intuitive. When Mama gets a hunch, she's dead right. That's what my daughter says. And I've got a hunch about that man. He's next door to me, and I don't like it. I put my bags against the communicating door last night. I thought I heard him trying the handle. Well, whoever you are, I'm going right to bed to read. Good night. Good night, madam. Whoever I am? Just. Monsieur Ratchet seems very upset. Ai tännekin päästään. Eiku mitä, oliks tää meidän hytte? Missä ne oli ne nyt sit ne? Joo, ei pääs. Ah, finally a real bed fit for a king. Or a very tired detective. Kyllä tää chapterikin kohta loppuu. Ei tää voi pitkään jatkuu. Tosi tyhmästi sit vaan tehty, jos ei pääs. Joko tässä on murhatteista joku? Voi. Monsieur Ratchet? Tää on varmaan ainoa kohtaus, minkä mä muistan. Niin kuin oikeesti elokuvasta. Se noita ei tarvitse muistaa. Good night, madam. The American lady? Yes, don't worry. You'll know how Mrs. Hubbard is. Imagine to yourself the time I have had with her. She insists, but insists, that there is a man in her compartment. Just imagine it, monsieur. In a space of this size, where would he conceal himself? I argue with her. I point out that it is impossible. She insists. She woke up and there was a man there. And how, I ask, did he get out? And leave the door bolted behind him? But she will not listen to reason. That one does not leave time to listen. The train has stopped, Mr. Michel? We have run into a snowdrift. Heaven knows how long we shall be here. I remember once being snowed in for 7 days. Where are we? Between Winkowski
and broad. Oh la la. It's time for me to go back to bed. I wish you a good night, monsieur. Or what is left of it. Just. Jos nyt sais nukkua vähän pidempään. Ei sää kyllä kauan, koko ajan sattuu. No nyt se varmaan nukkuu aamuun asti. Trofi tuli, se ei lupaa hyvä. Chapteri. Ai jaa, sulla on semmosia yläkerran naapureita. On se ikävä, jos kesken lyöt, niin ruvetaan jynttäämään se. Well, I must make the best of it and join the other passengers for breakfast. Kannattaa tehdä vaan valituksia joka kerta. Jos joku muuttus. Joskus. Viiksi homma meni alkuun. Oi hemmeti. Kai me mennään sen nyt sitten alkuun. Pystyykö mä savettaa? Pystyn. Vai pystyisikö mä ottaa oikein niinku Loadista jonkun todella hyvä kohda? Kuinka paljon se mahtaa jättää niitä sen? Katsotaan vähän. Ei onnistu. Eikö mitä? Joo. Joo, oikein se oli prologo ja tää oli chapter 1, se mua hämäs äsken. Ei hittoa. Tää on sillai helppo, jos sä kerran oli sä näitte, että ne oli sinne. Mä yritän tekee se puzzlenkin muuten uudestaan. Ei hyvää päivää. Näitä ei pysty ohittamaan. This is a special occasion. To celebrate the 140 years of the Orient Express, the engine will be none other than the splendid Pacific 231G558. There she is, Poirot. The most celebrated train in history. My eyes fill with tears of pride. It is time we were aboard. No, nyt mä en sitä näkään. Ei ollut semmoista luodia. My friend, follow me. The wagon-lit conductor, Pierre Michel, will direct you to your compartment. Lead the way, Book. It was built in France in 1922 by the company. Batignolles-Châtillon. At the time of its purchase by the SNCF in 1938, it could reach speeds up to 130 kilometers per hour. Wait until you see. It is like traveling back in time. Today the train is limited to 100 kilometers per hour. I assure you,
That will be more than fast enough to Koita get se you to Paris uusia. in time for your connection to London. In the meantime, you will bask in the magic that is the Orient Express. Good evening, monsieur. Your compartment is number 202. However, I am afraid that all the others are already full. Full? But how can that be? It is incredible, monsieur. All the world elects to travel tonight. All the same, you must find room for this gentleman here. I can exercise my powers of observation while they try to find me a bed. He is a friend of mine. He can have number 201. Ja nääkin on pakko käydä läpi. Notice the young woman from the hotel. She again wishes to watch the old man with his little friend, but not to be seen herself. Sitten jossain chapterissa käy sillä lailla, että se jää ihan sin loppuun. Mitäs sitten tehdään? Darling, we have to get aboard. I know. I have heard of the phobia of fear of flying. Fear of trains? Now you're making fun of me. Never, my love. We'll board shortly, once our compartment is ready. Why did you order so much lobster, Hotaru? My dear Freya, I need it for my specialty on the second night. And if the lobster a la mori isn't fresh, the passengers will know. We don't have enough space for my desserts. Tonight, molten chocolate cake. Tomorrow, my specialty. That is not my concern. They will not have room for them anyway. Serve your lobster tonight. Chicken a la mori must be the first night dish for the travelers. It is easier to digest. Ugh, you really are the egomaniac everyone says you are. I have every reason to be. I am the engine. You are just the caboose. Is everything aboard the train, Hector? In your compartment, Mr. Ratchet. I'm having them disinfect the room again as you instructed. I also got a call from the Indians. The sale is going through as you expected. There was never any doubt. No other phone calls, Hector? From Geneva or Venice? No, sir. Who were you expecting? Never you mind. Check our tickets. We're not going in until everything is confirmed. The young man seems quite agreeable, but the older man is something quite different. Mary. Not now. Not now. When it's all over, when it's behind us, then. Se oli lyhyempi keskustelu se. I am mortified. The 140th anniversary perhaps, but such a plague of Joo. passengers. Siinä voi mennä pari tuntia, ei jaksa odottaa. Think, Poirot. That is not a good answer. Is everything aboard? Yes. I must admit I'm not right this time. Darling, we... Well done. Fantastic. Adequate. Right. Et voilà. Poirot, we have a solution. A gentleman has not yet come. An Englishman, a Monsieur Harris. A name of good omen. It is already time to leave. What do I care for Mr. Harris? As Monsieur pleases. I had your things sent straight to your compartment. Unfortunately, you will be with another traveler. No. Only for the first night. It cannot be helped. I will survive, mon ami. Monsieur Book,
We can't find enough space in the kitchen refrigerator to store all of my ingredients. How is it possible? His recipes are extravagant. We need to leave something on the platform. If my lobsters don't go, I don't go. And have the passengers on the Orient Express go hungry? Never! Must I intervene? The problem is unworthy of Poirot, but I do not intend to starve on... Thank you for coming to help us. It is impossible to fit everything into the Gary's refrigerator. Obviously, my entrees are more important than dessert. If Mr. Mori delays his lobsters for a day or two, we can restock at another station. Delay? You ask me to delay? Brea? Calm yourself, my friend. I'm sure we can find a solution. Is that a diagram of the refrigerator? May I see it? Yes. He refuses to look at it. Mikäs tää nyt sit oli? No, mun sitä pitänyt painaa. That was easy. Tehdään tää ne uudestaan sit. Mä en enää muista millainen tää oli. Saadettiin selvit. Uusi ennätys. Kiitos vaan. Et voilà. Mä teen siis uudestaan. Tuolla oli yhdet viikset tää lattialla. Tai Antti sanoi, että siellä on. Mä käyn hakemaan sen pois sieltä. Mä voin jatkaa siihen seuraavaan. And to the dessert, mademoiselle. Hopefully. That will be the last mystery you face on our journey, my dear Poirot. Your compartment for tonight only is at the back of the second-class carriage, number 102. Tomorrow, you move to a private compartment. Welcome, Monsieur Poirot. I apologize for the delay. Thank you, katsotaan se sit mistä löytyy jossain lattialla. Ne oli siinä mun hytin vieressä. Missäs ne täällä sit on? Pardon me? Oh, my apologies. Tässä on mun hytti. Joo, siinähän ne oli. Miten mä en muka nähnyt näitä? You can never have too many of these. Oi voi. Pieni hetki odotetaan, että varmaan tallentuu tonne ja sitten... Luodista. Sitten katsotaan, että ollaan löydetty kaikki.
Eiku niin en mä näe niitä tästä. No kyllä sinne meni. Tässä on kans 3. The train still hasn't left. Ei. Sitten etsitään lisää, joo. Finest of curling irons for the moustache. Joo, niin näkyy. Hei, tässä on yhdet. Wax to Hyväksytäänkö preserve tätä? the perfect symmetry of the moustache. The moustache comb to tame unruly knots. Musta tullut niin vainoharhaan noitten viiksien suhteen nyt. Niissä suuntaan mennyt mennä. Ei haluis, juu. Mikäs meidän seuraava homma oli? Syömä. Tässähän se olisi ollut. Mutta ei sitä olisi varmaan hyväksytty siihen enää. The train is completely trapped because of the avalanche. Hopefully not for too long. Ei olisi varmaan ollut joo. Viiksiä täytyisi jostain löytyä. Good morning, Monsieur Michel. Good morning, sir. Please enjoy our special breakfast in our restaurant. Eli aina kun chapteri vaihtuu, niin mun pitää kaikki käydä uusiksi läpi. Täältähän löytyy ne yhdet. Sanoisin melkein, että pakko olla. This delay is intolerable. I am supposed to be demonstrating the Firenze in Paris in 2 days. Ah, your electric car. Yes, that's bad luck. Bad luck? Mitä? If I miss that demonstration, I'll be in Ei nää deep penkit trouble. tai tuolit oo istumista varten. Nää on koristeet tässä. Of course I tried that.
My daughter said it would be the easiest way in the world. Just sit on the train until I got to Paris. Mitä ylempää? Now we may be here for days, and my boat sails the day after tomorrow. How am I going to catch it now? I can't even send an email to cancel it. I'm just too mad to talk about it. My colleagues were to meet me in Paris. They Täällä will on sit pakko. wonder what has happened to me. I can get no words to them. What will they think? Good morning, madam. The snow is a predicament, is it not? I am Russian. Snow is no stranger to me. Ah, the accent. Would it be St. Petersburg? You are very perceptive. Monsieur Poirot, is it not? And may I take it, I have the honor of addressing Princess Natalia Dragomirov. We dispense with the old titles these days. My husband, all of my past, was director of the St. Petersburg Museum of Antiquities to restore and preserve what I can of my country's history. Still, the delay must be vexing. If I must be late for my appointments, then they will wait. I know that I would certainly wait, madame. It has been my extreme pleasure to make your acquaintance, madame. Au revoir, Monsieur Poirot. Missä se on kaikki viikset? Ei ne semmos paikoissa. A beautiful piano. What a luxury. Pity there's no one to play it. Mademoiselle, you are not concerned. Jos mä pääsin keittiöön, siellä on pari kaappia, mitä mä en saanut viimeksi auki, niin sieltä voisi löytyä pari jättäisi. You have great strength to remain calm at a time like this. I know one far, far stronger than I. And that is? Well, that old lady, for instance. You have probably noticed her. She just has to lift her little finger and ask for something in a polite voice, and the whole train runs. It runs also for my friend Monsieur Bouc, but that is because he is a director of the line, not because he has a masterful character. You don't have to have a strong will when you have power. But I suspect I did not need to tell you that, Mr. Poirot. Mr. Poirot. Good morning, Mr. Fauchet. You have early customers, I see. Yes, I am stuck serving here as well at breakfast. Everyone is impatient. They keep complaining that the train is not moving. As if I could get out and push it. It's too early for me to order a boxcar. That is the appropriate drink, I believe. A gin, triple sec, lemon and grenadine mix. A drink for a train indeed. But not perhaps for my breakfast. I think I will settle for an omelette. Good luck, sir. Miss Nielsen is helping to serve in the dining car. Täältä ei viimeksi löytynyt mitään, nyt olisi pieni chanssi ehkä löytää. The Orient Express bar is certainly well stocked. Täältä voisi löytyä. Yhdet löytyy jo yhdestä vessasta. Mut nyt ei löydy. Mä alan vähän epäilemään, että mulla jää joku 3 löytämät, jos ei pian löydy seuraava. How long are we expected to be stranded here? It won't do much good complaining to me. That fellow there with the moustache, he may know something.
Excusez-moi, sir. Yes? Monsieur Bouc asks for you to join him in compartment 203. Look here, Poirot. Can you tell us anything? I can tell you the snow, it will not move aside on its own. Of course. But you obviously have some influence with Bouc. I am going to see him now. I will ask him if he has any information. Luulisin, että jossain tuolilla olisi. Mutta kun ei ole, niin ei ole. Joo, nyt mä päästän ton kaapeen. Joo, pystyykö niitä enää avaa? Tästä näki viimeksi, että ne oli semmosia, mitkä pystyy aukaisemaan. En mä edes päässyt vielä. Hei! Sieltä ensimmäinen. Another golden moustache to treasure. Tän mä viimeiskin avasin. Sikko löydettäis vielä toinen. Okei, tänne päin ei päästä enää. Täällä se jossain voisi periaatteessa ollakin. Kurkotaan nyt tämä kivi. Monsieur Bouc is waiting for you in front of room 203. Ah, my good friend. Come in. We have need of you. What has occurred? A passenger lies dead in his bed. Stabbed. A passenger? Oh, niin. Which passenger? Ei hemmetti, se on He's murha. an American. A man called Ratchet. It was his valet, Masterman, who was worried that Mr. Ratchet was not awake yet. Pierre Michel, the conductor, decided to break in and found the body. I see. Well, my friend, I think it is best not to touch anything and wait for the police to arrive. Oh, I tried to call the police. Joo, se on but murhainen. there is no cell tower for many kilometers. Sä voisit itse We could asiassa be melkein stuck in siirtyä the snow pois for tästä hours. Tokkarialasta. The murderer is with us. On the train, now! The sooner we catch him, the sooner we'll be out of danger. Dr. Constantine is already examining the body. Mon ami, this is not a missing train ticket. We must follow procedure. We must wait for the police to secure the crime scene. Please, Poirot.
I will take full Hovimestari. responsibility. Book, you ask. Well, if we cannot contact the outside world, then... Oh, you are going to drive me crazy. In truth, this problem intrigues me. I was reflecting not half an hour ago that many hours of boredom lay ahead whilst we are stuck here. And now, a problem lies ready to my hand. You accept, then? C'est entendu. You place the matter in my hands. Good. We are all at your service. This is the room right here. Nyt sillä oli hanskat. I am Dr. Constantine. Forgive me, Doctor. You are a medical examiner? No, but I have assisted in post-mortems at Nairobi Hospital, where I am a teaching fellow. I am familiar with your excellent institution. I do not intend to perform a full autopsy, but a preliminary examination should be of some use. Of course. May I have a look? Then we can compare notes. Please. If you need any help, I won't be far away. Onko se näin vanha muka? This is wrong, but I'm never far. My Se näyttää vähän little vanhemmalta. cells did not let me down. Mä veikkasin 42 vuotta vielä. Se. Sä voisit muuten kenialainen lähteä sit mennä. Miksi sä tärisät ollaan? I'm sorry, Doctor, but I must question you. Of course. I must be considered under suspicion like everyone else. May I know your movements last night? I share compartment 101 with Mr. Book. He would not stop talking about his beloved train. I listened to him for hours talking about his Orient Express. My friend Book will no doubt confirm this. Did you know the victim? Not at all. I noticed him last night at dinner, but I did not pay much attention. Did you touch Tulisi joku anything in here busleta, this ne oli morning? ihan I kivoja checked tässä. for a pulse. There was none. Rigor mortis had commenced. The body was cool to the touch. I touched nothing else. What can you tell me about the victim? He died from multiple stab wounds of varying angles and depth. More than one would have been fatal. I would place the time of death roughly between midnight and 2 a.m. With more time, I hope I can be more precise. I assume the open window complicates matters. Indeed. Conditions are not perfect. Jos tässä on sama ratkaisu, mikä on niissä leffoissa ollut, niin... Thank you for your help, Doctor. Siis tuo sängyn alla joku juttu ja mä en saa sitä otettua vai? En ainakaan vie. Jaa, nyt saa. As you see, the victim has been stabbed many times. Several alone would have been fatal. Yes, I agree. An attack most savage. I will, of course, prepare a complete report on my findings. Thank you. I'll take photos. Ihan oikeesti, lopetin se täriseminen.
A handkerchief. There's a letter H embroidered on it. En painanutkaan. Ei jäänyt. Did it belong to Ratchet? Kyllä kello oli käsitelty. Ei olekaan. The watch is broken. The hands are stopped at 1:15 a.m. One would expect that to be the time when the attack occurred. Tässä olisi voinut viiksekin jossain muuten olla. I'm sure I will find some interesting things inside. Onks tässä missään This phone was deliberately smashed. Last night, Monsieur Ratchet said he takes precautions. I see now what he meant. He knew he was in danger and wanted to be ready, yet it was no use to him. I will leave it here for the police. Onko vielä muka jotain? Ei taida olla muuta. Where can the killer have gone? The chain lock is broken. Monsieur Michel told me that he broke the chain on the door to get into the room. Hyvä kysymys. Varmaan ikkunasta mennyt. A box of sleeping pills. Ei me voi sitä vielä tietää. Expensive clothing. Joo, ei ole montaa vaihtoehtoa. Yksi nolla vai? Sitä voi koittaa.
Not exactly the reading material one would expect of a man like Ratchet. Mitäs ne viikset on muut? This door communicates with compartment 204. The latch is open on this side. No niin, nyt tulee busle. I wonder what could be in this photo. I wonder what could be in this photo. Jaa, ei me tehdäkään sitä vai? Ei kompa. Kääntyykö nää palat? Jaa, siitä saa käännettyä. Siis mitä mä voi olla näin hyvä näissä? Herää vaan niinku kysymys. Yes! For Daisy. Interesting. That was easy. Nee. Puhuuko mulla mitä? Et. Mitä täällä tapahtuu? Leave until I have finished inspecting the crime scene. Hyvä, että sä sanoo tollain. Mut siis, oliks tästä nyt... No tuli... The snow is falling only lightly this morning. The murderer would have left tracks in the snow if he had jumped out. Oli siinä, juu. Siinä on se koodi. Mä ajattelin, että mä kokeillaan ensiksi sitä helppoa ja... Not exactly Ei, the noniin. reading.
Kerro se Tantti vastaus. Onko semmonen vai? Joo. Kyllä. Mä en ois muuten ilman Anttia päässyt tässä läpi. Hieno määrä rahaa! Morjes! Nyt se kenialainen pois huoneesta. Tää menee ihan omaan taskuun. Very surprising. Siellä on taas se H. A meeting place on the back of a postcard. Someone with the initials A.W. Oliko tässä vielä jotain? Joo. Ratchet had an appointment he will never keep. Unusual letter, this. Tuosta joku pusle taas. Mulla on toi kamera vähän edessä. No, not good. Think, Poirot, that is not a good answer. I must admit I'm not right this time. This is wrong, but I'm never far from the truth. I do not think that's the right answer. This is wrong, but I'm never far from the truth. I must admit I'm not right this time. Think, Poirot, that is not a good answer. Ei mulla taas, ei oo mitään haju. Eiks mä itse asiassa kokeilin jo kaikki? No, not good.
This is wrong, but I'm... I can't imagine Ratchet taking a sleeping pill if he feared for his life. My little gray cells did not let me down. Think, Poirot. That is not a good answer. I do not think that's the right answer. That's the right answer. This door communicates with... Ei täältä viiksiä sit mistään löytynyt vai? Tainnut löytyä. I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene. Mitäs tää nyt vielä sit oli? A box of sleeping pills. Otti uudestaan kuva. Eikö täällä on jotain vai? Eikö mitä? I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene. As you see, the victim has been stabbed several... Yes, I agree. An attack most savage. I will, of course, prepare a complete En mä kyllä ottanut. Thank you. As you see, the... Yes, Mutta ainakin se väri muuttui. I will, of course. Thank you. Se pitäisi olla kirkkaampi toi. As toi you vaala. see, several... I will, of course. Thank you. Kyllä nämä on kaikki suoritettu. Niin mitä siitä? Expensive clothing, recently laundered. Mä voin nyt hitsen. Miksi se näyttää koko ajan tätä kolmioton? Siis mitä mun pitää täällä tehdä? Vai onks tässä ollut koko ajan semmonen? Mulla toi kamera vähän tiellä.
I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene. The chain lock is broken. Monsieur Michel told me that he broke the chain on the door to get into the room. I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene. Mut nää on kaikki niinku tehty. Tää on ainoa, minkä se näyttää valkoisena. Nää näyttää niinku, että nää on valmiit. Monsieur Michel told me that he broke the chain on the door to get into the room. Se pitää olla sellainen valkoinen, jos siinä on jotain tekemistä. I wonder what could be in this photo. Kyllähän me se jo tiedetään. Oliks täällä jotain muut sit vielä? Joo, me varmaan päästiin läpi tää. Eiku näistä mä en ottanut kuvaa vai? Not very surprising. Ei ku ei. Kyllä nää on kaikki tehty. Not very surprising. Kyllä tää kirjakin, ei se näyttäisi tolla, jos täällä olisi jotain tekemistä vielä. This door communicates with compartment 204. The latch is open on this side. Missä täällä on joku juttu vielä? Niin mulla on kyllä hajuakaan. Kun kaikki on tummi, että ne on niinku suoritettu. Ei. I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene. Kai mä jätän sit kenialaisen kanssa. Tuossakin se niinku näyttää, että se olisi suoritettu. The snow is falling only lightly this morning. The murderer would have left tracks in the snow if he had jumped out the window. Kun siinä yhdessä vaiheessa mulla jäi tekemättä, niin se oli jättänyt sen valkoiseksi. Et kyllä sillä värilläkin merkitystä pitäisi olla. The snow is falling only lightly this morning. The murderer would have left tracks. Mua hämää, miksi se näyttää tuota kolmioa koko ajan, tai tuota keltainen. No tässä. Tässä näin. Milloin se pääsi pois? Siis... Tämä... No ainakin ja... Mitäs nää muut on? Ai milloin se poistui huoneesta? Ei kai se nyt oo joo. Oli se se. This is wrong, but I'm never far from the truth. I must admit I'm not right this Ei time. ollut se. Jaa.
So, the murderer must have exited through Madame Siis hetkinen, Hubert's meillä jäi... room. That was easy. Hetkinen, jääks meillä 2 niitä viiksiä jättämättä? Think, Poirot. That is not a good answer. No, not good. This is wrong. But I do not think that's the right answer. My little gray cells did not let me down. Nyt me päästään täältä pois. I think I've seen everything I need at the moment. I'm counting on you to finish your analysis. I'll have a more detailed report for you as soon as I can. So, Poirot, did you find anything out? It's a bit early for the handcuffs, my friend. Even for Hercule Poirot. Do not worry, mon ami. I believe our culprit has no plans to strike again. Monsieur Ratchet was the target. Of that I am convinced. Tell me, Book, how did you spend last night? This is a joke, I hope. Don't you trust your old friend? My friend, calm yourself. I must hear your story in order to corroborate other accounts. Ah, naturally. Let me see. I went to my compartment after dinner. Dr. Constantine was already there. We talked about his career. He's a Cambridge man, you know. After university, he returned to his country and has done much good there. He was so interested in the Orient Express. I told him all the anecdotes I know. I'm not certain when we fell asleep, but it was very late. Here is what I have found out. Monsieur Ratchet was stabbed many times. I also found threatening letters in his safe. He had a loaded gun under his pillow, so he was on guard, ready to defend himself. However, there was an empty glass with white residue at the bottom. I suspect a barbiturate. Perhaps he was forced to take it. In any case, I am certain he was unconscious, unable to defend himself. I also found several other items at the crime scene, possibly related to the murder. They must be investigated. By all means, Poirot. As fast as you can. I also found liquid for an electronic cigarette, but I could not find a vape. This might belong to the murderer. This criminal is an amateur. I need a list of the passengers with their compartment numbers. Pierre Michel will have it. I must interview the rest of the passengers and the staff. I'll be in the bar car if you need me. We are hours late. Soon I hope help will arrive. Joo, jatketaan tästä sitten ensi kerran. Chapterikään ei onneksi vaihtunut, niin ehkä me löydetään ne kaikki tällä kertaa. Meinaa telkkari taas sammuu just sopivasti.